And I'm getting mighty tired of your trifling ways and of listening to that jackass Bray. No niin, saunat on saunottu, löylyt on heitetty, miehestä otettu mittaa ja nyt on aika sitten käydä Lukasin kimppuun. Ja todellakin nyt pistetään sama homma kuin aikaisemmin, Lukasilta kolme kovinta. Ja tänäänkin me aloitetaan siitä, että parasta asiaa ja Simo pistää porukan nauramaan. Joo, eli Lukasilla aloitetaan, eli pitäisi valita taas se Mrs. Nummela tähän kärkeen, eli se toinen perintöprinsessa. Meikäläisellä LucasArtsin peleistä, pieni hetki, juhannuksen ääni. Niin LucasArtsin peleistä kolmantena minun listallani nousee se peli, mikä on ensimmäinen seikkailupeli, mitä mä oon koskaan elämässäni pelannut. Commodore 64:lla. Lerpuilla, mikä oli silloin hienoja asia, koska mulla oli itselleni kotona kasettiasema C64:lla. Okei. Okay. Serkulla oli lerppuasema. Pelit toimi nopeasti, olin tyytyväinen ja se peli on nimeltään Maniac Mansion. Kappas, sehän sattuu olemaankin tuolla lavuaarin päällä käteen nostumassa suunnassa. Kyllä. Mielipuoli kartano. Kyllä. Ja taitoisin ensimmäinen seikkailupeli, jota mä oon koskaan kuunaan elämässäni ikinä pelannut tai kokeillut. Ja se on jäänyt siis niinku mieleen ikuisiksi ajoksi, koska silloin kun mä pelasin tätä ekaa kertaa, mä en ymmärtänyt englannissa hölkäsen pöläystä, mutta me serkkujen kanssa, minä, kaksi tyttöserkkua ja miesserkku, tai tyttö oletettu ja mies oletettu serkku, niin me pelasimme tämän pelin lävitse keskenämme ilman, että osasimme englantia. Maniac Mansionin pelasitte läpi. Kyllä. Ei huono. Se on kun neljään ihmiseen, kun se vetää, englantia ei osaa peltaa lävitte. Meistä oli vaan hauska, että se pystyi vaihtamaan... Niin, tässä oli tosiaan se innovatiivinen homma, että se pystyi vaihtamaan se pelihahmoa. Kyllä. Pelin kuluessa. Kyllä. Se oli tosi makeeta. Ja se, mikä tässä pelissä on hieno, tämä oli omalla tavalla, tämä oli vähän kuin kauhukomedia, tämä koko peli periaatteessa. Kyllä. Aivan täysin kyllä. Kauhukomedia. Kyllä. Ja... ...sin kohta tässä pelissä. Oli se vankilakohtaus, missä kyllä, se tiili piti löytää kyllä, jostain aina. Kyllä, se yksi tiili. Se oli hyvin... Mä muistan, että meillä meni siihen, kun me ei tiedetty, mitä pitää tehdä, mm-hmm. niin me ajattelin vaan tekemään kaiken näköistä siellä vankilassa. Kyllä. Sitten se vaan löysi ihan täysin sattumalta sen tiilen, mutta se syöpyi ikuisesti, ikuisesti, mä en osaa suomea enää, syöpyi mieleni. Ihan pitkäksi aikaa, että missä se tiili on. Joo. Mä uskon tietäväni vieläkin, missä kohtaa se tiili siinä, jos mä pelasin sitä vielä tänä päivänä peliä. Mun on pakko sanoa, että Maniac Mansion oli itselläkin hyvin lähellä tähän listalle pääsyä. Ja se tiilihän on siinä ikkunalaudan alapuolella. Mm-hmm. Joo. Tiukka valinta. Maniac Mansion... oli Ron Gilbertin ensimmäinen teos, jota se rupesi työstämään silloin aikanaan ihan omin nokkineen ja sitten joutessaan koodas Scum VM siihen työkaluksi siihen ystävänsä, tai siis kollegansa Chip Morningstar, kohan sen kaverin nimi oli. Kuulostaa pornotähdeltä. Se kuulostaa pornotähdeltä tai Disney Princeiltä, mutta joka tapauksessa jompi kumpi, niin Scum syntyy ja Scumilla on pitkät juuret, ne ulottuu sinne pitkälle Lukasin tarinaa. Ja itselläni tää nyt, mikä sitä nyt oli, Mrs. Nummela. No, toinen perintöprinsessa, Mrs. Nummela. Toinen perintöprinsessa. Rumin kaikista palkituista. Kyllä. Niin meikäläisellä se on Jack McCracken. Oh, and the Alien Mindbenders. Se on mun mielestä semmonen niin kuin ikään kuin vähän unohdettu helmi. Silloin kun ala-asteikäisenä rupesin sitä pelaamaan pikkupoikana, niin se agency, minkä se antoi pelaajalle, eli se, että sä pystyit kiertämään ympäri maailmaa, meneen Stonehengeille, Kairoon, Marsiin ja kaikkialle, niin se oli jotain uskomatonta. Sulla taas toistuu tämä, että sä puhuit tuosta aiemmin tällä videota näissä videoissa, että sä tykkäät CK-pelissä, missä pääsee reissaamaan ympäri maailmaa. Se on ihan totta, ja itsehän siis niin kuin... mä ajattelin sen silloin, että kun pelit on kuitenkin sellaista tietynlaista todellisuuspakoa, niin kun asuu pikkupaikkakunnalla ja on pikkupoika, niin mitäs muuta sitä
voisi elämältä haluta, kun päästä vaikka käymään Stonehengellä ja omilla rahoilla, kun Jackilla oli luottokortti. Ja siis siitä on pakko sanoa, että se, niin kun se överyys siinä pelissä, että Elvis johtaa sellaista alien-heimaa, joka haluaa tyhmentää ihmiskunnan lähettämällä 60 hertsistä tämmöistä huminaa puhelinverkon kautta, niin voiko ton pimeämmäksi enää päästä? Ei, siis ei millään tavalla voi, ja niin mä vieläkin ihmettelen tänä päivänä, että miten näistä peleistä ei ole tehty näissä juonissa siis enempää elokuvia nykypäivänä. Toikin elokuva toimisi aivan loistavasti, joka Nicolas Cagein tähdittämänä idioottiraidana. Se Nicolas Cage, mutta vaikka Kosmatoksen ohjaamana. Sieltä tulisi niin sairasa settiä. Ja tuosta kyseisestä pelistä, niin pelasitko sitten koskaan loppuun asti? Kyllä itse asiassa pelasin, koska mulla sitten tulee läpipeluohjeet, koska eipä sen ajan peliä kyllä läpi pääse. Kyllä, että se, että soittaako auttavaan puhelimeen vai katsoako läpipeluohjeesta. Niin. Mulla henkilökohtaisesti Jack McCrackenissa oli se, että heti kun pääsin Marsiin, niin mun peli loppui siihen, että mä en tiennyt enää mitä sen jälkeen mitä tehdään. Joo, Marsissa oli se semmonen sokkelo, jonka läpipelaaminen olisi vaatinut jonkinlaisia niin kuin selvännäkijän kykyjä. Et olen kiitollinen siitä, että mulla sattuu olla sen kokoelmalevy, joka on itse asiassa tämän kameran jalustana tällä hetkellä. En voi sitä näyttää. Niin sieltä löytyy lukee, että Classic Adventures from LucasArts. Kyllä, juuri näin. Mutta nyt meillä on niin kuin Perintöprinsessat on jaettu. Tipahdettiin vuosiin 88 ja 89, jos en väärin muista. Mitä seuraavaksi? Seuraavaksi tulee Mrs. Karkkila. No niin, mikä on parasta asiaa? Mrs. Karkkila, eli kakkosena listalla minulta löytyy Indiana Jones and the Fate of Atlantis. Indiana Jones. Ja Indiana Jones ja Fate of Atlantishan, mä en tiedä, pitääkö sitä äänen edes sanoa, mutta tämähän peli on juoneltaan se, mikä neljännen Indiana Jones-elokuvan olisi pitänyt olla. Kyllä. Eikä mikään Kingdom of the Crystal Skull, missä alienit tulee lasi ei mitään tällaista ihan hirveätä paskaa, vaan tämä peli, tämä oli älykäs Indiana Jones-seikkailu, tämä oli loistava Indiana Jones-seikkailu, ja mä en tähän päivään mennessä pysty käsittämään sitä, että minkä takia tästä pelistä ei tehty elokuvaa. Miksi tämä juoni on sivutettu aivan täysin? Kaikki ihmiset, jotka on pelannut tätä peliä, tietää sen, että tästä pelistä, tämän pelin juonesta, olisi pitänyt tehdä se elokuva oikeasti. Siis ei sitä ton paremmin voi sanoa. Se oli se Indiana Jones, mikä me olisi pitänyt saada, mutta mitä me ei ilmeisesti ansaittu. En mä tiedä, tullaanko meillä vähän Gothamissa Batmaneita vai... Se on jopa todennäköistä, että asia on näin. Niin. Ollaanko mä niin ihmisinä tai niinku Indiana Jones-faneina, että se on ihan me ei vaan niinku saatu sitä peliä, me saatiin jotain CG-viidakossa. Ja... Se on ihan mahdollista. Jos me ollaan puhumaan tuosta pelistä vielä yhtään enemmän ja vertaamassa sen niinku tuleviin elokuviin, mutta saattaa tulla semmoista paskanjauhantaa tai semmoista niinku pää räjähtää, niin... Joo. Kaikki te tunnette tämän pelin todennäköisesti, ketkä olette pelannut LucasArtsin pelejä. Ihan siis... Kyllähän tiedät tämän pelin, että tämä on ihan loistava. Niin ehkä mun ei kannata tästä pelistä ränttää sen enempää, koska mun vaan alkaa suututtaa. Niin annan tässä vaiheessa vuoron kanavan isännälle ja haluan, että hän paljastaa Mrs. Karkkilan. Tai Miss Karkkilan, anteeksi, tässä vaiheessa. Joo, Miss Karkkila on itse asiassa tuossa parasta asiaa Simon vieressä toiseksi ylimpänä. Sam & Max Hit The Road. Oho. Ystäväisemme freelance-poliisit, koira ja jänis, jotka itse kun pelasin tätä peliä aikanaan, niin mietin, että miten voi olla freelance-poliisi. Se on ihan mahdollista näköjään. Sam muistaakseni antoi perusteluksi, miksi hän on hyvä poliisi, että nauttii pitkistä ajomatkoista ja kirjallisuudesta ja jopa samaan aikaan. Ja Maxin... Niin kun perusteet, miksi hän on hyvä poliisi, on se, että pystyy avaamaan tonnikalapurkin omalla naamallaan. Se on helvetin hyvä peruste. Mun mielestä se on helvetin hyvä peruste. Ja pelinä siis niin kun todella mahtava, niin kun, et erittäin hyvä sarjakuva-adaptaatio. Mä
Mä mietin niin kuin Day of the Tentacle ja ton siis niiden väliltä, että kumpi olisi nyt sitten tää perintöprinsessa. Mä päädyin saman Maxiin, koska mä oikeasti muistan niin kuin lapsuudesta, että mä nautin tosta pelistä aivan suunnattomasti. Ja siis siinä ei ollut mitään, siinä ei ollut äkkikuolemia ja sä et voinut mokata sitä peliä. Et jos sä olit jumissa, niin sit sä olit jumissa, mutta se ei ollut mikään semmonen niinku... semmonen niinku, että oho, hupsista, mä en voinut mitenkään arvata tota, vaan sulla oli vaan aivopähkinä siinä. Ja Sam & Max pääsee sijalle 2 tässä mun listalla. Oma lause tuohon Sam & Maxiin on se, että mä en oo koskaan pelannut Sam & Maxiin. Pelannut? En. Koska mun tietokoneeni silloin nuorena ei ollut tarpeeksi niin. Tehokas. Tämä trauma, että se ei Sam & Maxia enää pyörittänyt siinä vaiheessa, että teho loppu kesken ja ei vaan lähtenyt. Mä halusin pelata silloin muksena hirveän paljon tätä peliä, mutta ei vaan onnistunut. Ja minkäs teet? Jo, se on elämää. Se oli PC-pelaajan elämää 90-luvulla, että se sun kone, kun se tuli kotiin, niin se oli jo vanhentunut. Tough shit. Ja Doom teki sitä vielä 2 kauheampaa räiskintäpeliä. Mutta nyt, parasta asiaa. Nyt mennään kärkisijoille. Mikä se on se Lukasin ykkönen? Minulle henkilökohtaisesti LucasArtsin ykköspeli on LeeChuck's Revenge, eli Monkey Island 2. Monkey Island 2. Kyllä. Sitä ei muuten tuosta pinosta löydy, mutta siitä löytyy se... ensimmäinen apinasarja-armoitus. Kyllä, kyllä. Ja Monkey Island 2 on mulle se peli, mitä mä oon elämässäni pelannut kaikista eniten seikkailupeleissä. Mä oon pelannut tämän pelin lävitse valehtelematta yli 10 kertaa. 10 kertaa? Yli 10 kertaa. Yli 10 kertaa. Yli 10 kertaa. Ja tässä on joku sellainen taika, että minkä takia tähän pelin pariin palas aina. Guybrush Threepwood, LeeChuck ja kaikki tämä, että mä rakastan Monkey Island 1:stäkin totta kai. Mutta se kaikki, mitä oli parannettu Monkey Island 2, se muuttui niin kuin siis paljon... siis, semmoiseksi niin kuin enemmän sarjakuvamaisemmaksi, enemmän niin kuin se alkoi mennä enemmän ylitte. Ja oikeastaan kaikki, mikä tuossa pelissä oli, iski muhun ihan totaalisesti. Ja kaikki se, että Monkey Wrench oli monkey. Niin, no mä palaan tohon itse kohta vuorostani. Ja kaikki nämä sylkykilpailut. Siellä pitää olla tietty niin kuin määrä niin kuin sylkeä tai tiettyjä aineita sylkeä, että voittaa sylkykilpailun. Ja sitten varsinkin tähän pelin loppuratkaisu, se, että kun on mindfuck siihen loppuun vielä niin kuin siinä vaiheessa, että niin. Et siitä tykkää tai ei, mutta mun mielestä se on niin sellainen hyvä, että se on sellainen kunnon mind, että se on sellainen merirasvan seikkailu ja se loppu oli sellainen kunnon mindfuck. Joo, ja siis mä ymmärrän valinnan täysin. Mä olisin toisessa olosuhteessa jopa tehnyt ehkä saman päätöksen. Monkey Island 2 on aivan käsittämättömän hyvä peli. Siis tuskin kukaan pystyy kiistämään. Kukaan pelannut sitä peliä tuskin pystyy kiistämään niin kuin Monkey Island 2 hyvyyttä. Awesomeness. The awesomeness of Monkey Island 2. Hei, laita tähän väliin joku semmoinen fanfaari tai joku tämmöinen. Noin, siinä oli fanfare. Yeah. Hyvä, niin, mutta mikä on Miiko 2K kanavan isäinen? Mikä on se Mr. Lohja? Mr. Lohja kanavan isännälle on Monkey Island 1. Jee! Yeah. Kyllä, Monkey Island 1 tekee mun mielestä, se on oikeastaan niin kuin, se on vaan niin hyvä. Siis Monkey Island 2 on erinomainen, mutta Monkey Island 1 se konsepti on vielä tuore. Sen putslet on omaperäisiä. Ja ennen kaikkea se on tietyllä tavalla mun sielun maailmassa se, että se on pieni keskisormenäyttö sille Sierran pelaajalle ilkeilylle. Että sä pystyit kuolemaan tasan kerran siinä pelissä ja siltikin se oli vähän, no et sä oikeasti kuollut. Tyylinen juttu. Ja siis, niin kuin sanottu, niin Monkey Island 2 sitä konseptia hiottiin, mutta Monkey Island 2 oli jälleen tämä Monkey Wrench, joka aukeaa, jos sä puhut englantia äidinkielenä. Jos et puhu, niin se voi olla vähän vaikea hoksata.
sylkykilpailut ja se loppu, niin se on niin kuin Simo sanoi, että se joko se toimii tai se ei toimi. Mm. Mulle henkilökohtaisesti se oli vähän sen, että okei, tyylinen se homma. Mutta Monkey Island 1, se ei ollut mitään okeita. Monkey Island 1 oli vitsi timanttia alusta loppuun. Ron Gilbert kirjoitti teesit, Why Adventure Games Suck, ja teki hyvän pelin siitä kiitoksena. Ja nimenomaan just tää, että Ron Gilbert, se on nero noissa asioissa. Siis seikkailupelimaailma on Ron Gilbertille paljon velkaa. Kyllä, se on todella paljon. Siis, ja jos, Tim Schaferille. Kyllä, ja jos, niin kun, jos me ajatellaan, että se on velkaa Roberta Williamsille paljon, mutta Ron Gilbert, niin kun, se hio sen täydellisyyteen. Et en mä tiedä, mikä on sitten, niin kun, olisiko taisi muita esimerkkejä siitä, että joku niin kun, keksii jotain ja joku hio sen niin kun, sit, niin kun, täydellisyyteen. Varmaan sellaisia on, mutta ei mulle nyt tähän hätään kyllä tuu mieleen. Joo, eikä mullekaan jättää. Tuosta ensimmäisestä Monkey Island sen verran, että mullakin kävi kamppailu asiassa, kumpi saa se mun ykköspaikka, että kumpi näistä pelistä. Mä rakastan molempia. Kyllä. Mutta Monkey Island ykkösessä mulla oli se, että sen ykköspaikka niin kun sivutti muuta se, kun siinä on yksi ärsyttävä osatekijä, missä mä en tykkää yhtään. Ja se on se hemmetin miekkailu. No kun just piti sanoa, että se miekkailuhan oli se nerokas osa sitä. Ei, kun mä en taas tykännyt sitä yhtään. You are rubber, I'm glue. Kyllä. Niin, niin. Mä, siis mulle se ei vaiku. Siis, sehän teki paluun Curse of Monkey Islandissa se miekkailu. Joo, niin sittenhän oli se niin riimipohjaisia. Niin, noin riimipohjaisia. Mutta niin kuin, siis jotenkin niin kuin, mua ihan hemmetin paljon. Joo, ja siis se miekkailuhan on ideana sellainen, että se toimii yhden kerran. Ja toisen kerran, jos pelaat sen pelin läpi uudestaan, niin sehän on keinotekoista pidentämistä. Mutta ekalla kerrallahan se on niin kuin fantastiko. Hyvä. Me ollaan nyt päästy sellaiseen pisteeseen, että puhelimet piippailee täällä, kun napimme raivolla. Vaimot ottaa yhteyttä. Nyt on enää jäljellä se viimeinen osio, eli se, jos pitää valita yksi ainoa seikkailupeli kaikista mahdollisista seikkailupeleistä, mikä se on se ykkönen? Ja se on seuraavan videon aihe. Puja. And I'm getting mighty tired of your traveling ways.